Joskus on sellaisia päiviä, kun mä tunnen itseni loseriksi. Mä ajattelen sitä, että mä olen 43-vuotias. Mä en ole saavuttanut tässä elämässä mitään älyttömän suurta. Mun uupumuksen vuoksi mulla on jäänyt tässä elämässä oikeastaan monta vuotta välistä, kun mä en ole pystynyt tekemään niitä asioita, mitä mä olisin halunnut tehdä. Mulla on monia sellaisia tavoitteita, joita mä haluaisin saavuttaa vielä, mutta en ole saavuttanut. Mä en ole myöskään mitenkään äärettömän rikas tai menestynyt. Tällaiset ajatukset voi pyöriä päässä ennen kaikkea joskus vaikka yöllä, kun ei saa unta, kun on sellainen hankala hetki, että vaan pyörii siellä sängyssä ja kaikki sellaiset negatiiviset ajatukset tuntuu tosi aidoilta, todella tosilta. Ja niinä hetkinä voi olla vaikea löytää niihin asioihin mitään muuta näkökulmaa tai muistaa mitään muunlaisia ajatuksia. Ja mä uskon, että mä en ole ainut. Varmaan meistä useimmilla on joskus tällaisia ajatuksia. Harvalla on niin täysin vahva itsetunto, ettei koskaan tuntisi itseään epäonnistuneeksi. Varsinkin jos tulee elämässä vastaan pettymyksiä, vaikka menettää työnsä tai tulee ero tai ei saakaan jotain unelmiensa asiakasta, jota on tavoitellut pitkään tai muita vastaavia pettymyksiä. Silloin on tosi helppo tuntea itsensä loseriksi. Mutta tällä videolla mä nyt kerron mun keinoista, miten mä selviän näistä ajatuksista ja tunteista. Ihan ensimmäinen ja tärkein juttu mulle on se, että mä muistan, että kaikki mun ajatukset ei ole totta. Ajatuksia tulee ja menee, ja se, että jos mä joskus yön pimeydessä tunnen itseni loseriksi, niin sillä ei ole mitään tekemistä välttämättä todellisuuden kanssa. Vaarallista näissä ajatuksissa, sellaisissa ajatuksissa, että mä olen huono tai musta ei tule koskaan mitään tai tämän tyyppisissä ajatuksissa on se, jos niihin alkaa uskoa ja jos niistä ottaa sellaisen identiteetin itselleen, että okei, että nyt mä sitten varmaan oon loseri, koska mä tunnen itseni sellaiseksi. Silloinhan sitä alkaa käyttäytymään niin kuin loseri ja alkaa niin kuin toteuttamaan sitä, mihin uskoo. Mutta jos hyväksyy sen, että okei, että nyt ajatus on ajatus, se ei kerro musta mitään. Meillä on tapana luoda tarinoita asioiden ympärille. Jos me esimerkiksi epäonnistutaan jossain, vaikka on joku tavoite, joka on jäänyt saavuttamatta, me aletaan kutoa sen ympärille sellaista, että no mä oon sitten huono varmaan siinä asiassa tai mulla vaan ei ole nyt tarpeeksi sinnikkyyttä päästä siihen tavoitteeseen. Me hirveän helposti jotenkin ajatellaan sitten, että no ehkä mun ei kannata sitten enää edes yrittää, että mulla ei nyt vaan ole lahjoja tähän juttuun. Vaikka todellisuudessa se, että jos mä en ole saavuttanut jotain tavoitetta A, niin se tarkoittaa vaan sitä, että mä en ole saavuttanut tavoitetta A. Se ei tarkoita mitään muuta. Se ei tarkoita esimerkiksi sitä, että mä en koskaan tulisi saavuttamaan sitä. Voi hyvinkin olla, että kun mä yritän uudestaan ja ehkä kokeilen vähän jotain erilaisia juttuja, sitten mä saatankin saavuttaa sen. Ja sillä hetkellä tuntuukin sitten jo ihan naurettavalta, että miksi mä niinku ikinä ajattelin, että mä olen loseri ja mä en pysty tähän. Kun mä vaan yritin uudestaan ja sitten mä pääsinkin siihen mun tavoitteeseen. Tosi usein tuntuu, että tämä kysymys niin kuin menestyksestä liittyy hirveän läheisesti rahaan. Jotenkin, että se, joka tienaa paljon ja on vaikka saanut jotain hienoja titteleitä, olisi menestyjä. Ja taas sitten se, joka tienaa vähemmän, olisi automaattisesti epäonnistuja. Ja mun mielestä kannattaisi olla aika varovainen sen suhteen, että uskoako tohon, koska ihminen, joka tienaa paljon, voi olla, että hän tekee siis ihan unelmatyötään ja on tosi onnellinen siinä hommassa, mutta voi myös olla niin, että hän tekee sitä ulkoisista syistä johtuen, niin että hän onkin tosi stressaantunut ja itse asiassa aika sellaisessa hankalassa asemassa. Meneekö elämä ohi siellä kiireen keskellä ja stressin keskellä? Ehtiikö
pysähtyä nauttimaan siitä, mitä tapahtuu just siinä hetkessä. Ehtiikö olla läsnä niille ihmisille, jotka on elämässä läheisiä. Jos miettii tuolla mittarilla, niin ehkä se rikkaampi ja menestyneempi onkin se ihminen, joka jollain tavalla enemmän pystyy olemaan läsnä omassa elämässään ja jolla on joku haju siitä, että mikä tämän elämän tarkoitus edes on. Ja mä en usko, että se on rahan tekeminen tai ulkoisilla mittareilla menestyminen. Joten jos mun pitää valita paljon rahaa ja työ, joka syö mut elävältä versus vähän rahaa ja työ, jota mä rakastan, niin on aivan selvää, että mä valitsisin sen jälkimmäisen. Sitten ylipäätään tavoitteista. Se, että onko jonkun tavoitteen saavuttanut. Meillä on semmoinen, ainakin mulla on usein ollut sellainen harhakuva, että kaikki pitäisi jotenkin saavuttaa hirveän helposti ja nopeasti. Mutta sehän ei ole totta. On aivan selvää, että varsinkin sellaiset vähän niin kuin vaikeammat asiat, joita oikein niin kuin todella elämässä haluaa, niin kyllä niiden eteen joutuu tekemään töitä. Ja siinä tulee tärkeäksi sellainen säännöllisyys. Se, että ei niin kuin joka käänteessä rupea miettimään sitä, että no voi vitsi kun tää on vaikeeta ja ei mua nyt oikeastaan huvitakaan ja kun mä oon näin surkeakin ja kaikkea. Vaan tekee vaan sitä hommaa niin kuin säännöllisesti, sitoutuneesti. Niin kyllä se johonkin tuloksiin johtaa jossain vaiheessa. Eihän kukaan voi luvata tietenkään, että se johtaa just siihen lopputulokseen, mitä sä toivot. Mutta kyllä se johonkin johtaa. Kyllä se jollain tavalla kannattaa. Siitä mä oon aivan vakuuttunut. Lisäksi ihminen on onnellisempi silloin, kun se tekee jotain niiden tavoitteidensa saavuttamiseksi. Oli se sitten kuinka vaikeaa tahansa, kuin se, että vaan luovuttaisi ja antaisi olla, vaikka se joku asia, mitä tavoittelee, olisi itselle tärkeä. Sitten lopuksi mulla on vielä tällaisia käytännön keinoja, joita mä käytän silloin, kun mulla on semmoinen huono päivä ja kaikki tuntuu tahmeelta, on vähän semmoinen niinku täitervassa fiilis. Ensimmäinen on se, että kannattaa kirjoittaa ylös ne kaikki pahimmat pelot ja ajatukset. Kaikki sellaiset, että nyt mä olen niin surkea ja musta ei ikinä tule mitään. Koska jos ne kirjoittaa ylös, niin huomaa usein sen, että tämähän on itse asiassa ihan naurettavaa, että ei tää ole totta. Ei sillä ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Ja sitten tietenkin voi kirjoittaa ylös myös ne vastakohdat niille surkeimmille ajatuksille. Toinen on se, että kuvittelee, että on kyse jostain ystävästä, että jollain ystävällä olisi tämä sama ongelma ja mitä hän sanoisi hänelle. Ja siinä kohtaa niin huomaa, että ystävälle sanoisi, että no, et ei se mitään, että yrität vaan uudestaan, että kyllä toi tosta. Ja sitten jos pystyy niin kuin suhtautumaan itseensä samalla tavalla kuin suhtautuisi siihen parhaaseen ystävään, jota yrittää kannustaa, niin ne on aika paljon lempeämpiä ja kannustavampia ne neuvot, mitä siinä tilanteessa sanoo. Yksi mikä mulla auttaa aina on se, että mä teen jotain luovaa. Esimerkiksi kun mä kuvaan näitä videoita, mä huomaan, että aurinko paistaa tosi kauniisti ulkona ja sitten mä lähden kameran kanssa tonne kuvailemaan jotain ruohonkorsia ja kukkasia ja kaikkea sellaista, niin mulle tulee siitä aina parempi olo, sellainen inspiroitunut olo. Ja tietenkin monenlaiset muutkin luovat harrastukset toimii samalla tavalla. Tosi voimakas keino näiden looseriajatusten voittamiseen on se, että muistaa, mitä hyvää omassa elämässä jo on. Muistaa olla siitä kiitollinen. Esimerkiksi jos mulla on se joku tietty asia, joka nyt on saavuttamatta, mutta mä käännänkin katseen siihen, että itse asiassa mulla on ihan mielettömän ihana perhe, mun lapset on parasta, mitä mun elämässä on. Jos mä koitan keskittyä siihen onnellisuuteen, mitä mulla on heistä, mä muistan, että mulla on itse asiassa todella moni asia hyvin just tällä hetkellä. Ihmisluontohan on vähän sellainen, ainakin mun luonto on sellainen, että haluaa aina vaan saada lisää ja lisää. Sitä jotenkin unohtaa ne, mitä on jo saavuttanut ja näkee vaan koko ajan sen, mitä haluaisi vielä saavuttaa ja mikä vielä on huonosti.
siinä kohtaa ehkä kannattaa miettiä niitä menneitä saavutuksia. Mitä tavoitteita mä olen saavuttanut, minkälaisia onnistumisia mä oon ollut, milloin mä oon saanut kehuja joltain vaikka työkaverilta tai pomolta tai asiakkaalta jostain erittäin hyvin tehdystä työstä. Niitä kannattaa oikeasti joskus vähän muistella, koska ne saattaa sitten auttaa huomaamaan, että itse asiassa mä oon tosi hyvä ja mulla menee tosi hyvin. Pohjimmiltaan mun mielestä on hyvä huomata, että tällaisissa fiiliksissä voi olla kyse sellaisesta huonommuuden tunteesta, jota sitten tekisi mieli mitata jollain ulkoisilla menestyksen mittareilla, niin kuin just rahalla tai jollain hienoilla titteleillä. Mutta sitten kannattaa ehkä miettiä sitä, että minkälaista elämää mä haluan, että onko se titteli nyt oikeasti se, joka tekisi mut onnelliseksi. Vai mitkä on niinku niitä sisältä tulevia sellaisia motivaatiotekijöitä, mitä mä haluan mun elämässäni olevan. Esimerkiksi mä itse arvostan niin mielettömän paljon sitä, että mä saan asua täällä rauhallisessa ympäristössä. Mä saan tehdä suurin osa mun töistäni kotona. Mulla on tässä lähellä luontoa ja mulla on päivät sellaisia, että mulla useimmiten on aikaa kesken työpäivän käydä hiukan tuolla ulkona pyörähtämässä, ihailemassa kaunista puutarhaa. Ja mä voin elää sellaista lempeätä, lepposaa elämää. Sitten kun mä muistan sen, että mä itse asiassa arvostan just näitä asioita, niin sit mun on jotenkin helpompi hyväksyä se, että mä en oo jossain sellaisessa ulkoisesti mitattavassa menestyksen asemassa kuin joku muu, johon mä sillä hetkellä satun esimerkiksi itseäni vertaamaan. Ja siitä tulikin vielä mieleen tämä viimeinen pointti, eli se, että älä vertaa itseäsi muihin. Kaikilla meillä on ihan jotenkin ainutlaatuiset oman näköiset lähtökohtamme. Mä mietin esimerkiksi sitä, että mä nyt satuin uupumaan aika vakavasti ja siinä meni ne muutama vuosi ikään kuin ohi. Mä en voi sille mitään. Ne on mun pelimerkit, jotka mä olen saanut. Ja jos mä vertaan itseäni jatkuvasti siihen, että joku toinen on niinä vuosina saavuttanut jotain enemmän, niin eihän siitä ole mitään hyötyä, ei siinä ole mitään järkeä. Mun pitää vaan nyt hyväksyä se, että tää on mun se tilanne, jossa mä olen ja tehdä siinä parhaani. Ja jos mä nyt haluan jonkun kanssa kilpailla, niin tehdä sen sit vaan itseäni kanssa, itseäni vastaan. Onko sulla vastaavanlaisia fiiliksiä? Onko joskus sellainen olo, että mistään ei tule mitään ja on niinku huono päivä ja tunnet itsesi, että et ole ihan siinä, missä haluaisit elämässäsi olla? Sä voit kertoa mulle siitä asiasta kommenteissa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tosi mukavaa, että sä olet löytänyt tänne kanavalle. Muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään taas pian. Moi moi!